It's time to speak good English. Ei tässä muu auta kuin oppia puhumaan englantia. Mä siis hiljattain avasin virallisen Enkku-kanavan, joka siis ensin oli Korkein totuus English vlog, sitten Poranger ja nyt ihan vaan Korkein totuus vlog. Aluksi mä ajattelin siitä silleen, että jee, Korkein totuus English vlog, mut sit mä ajattelin siitä English-sanasta silleen, että mä niin kun yrittäisin olla enemmän englanninkielinen kuin mitä mä oon. Ja sen takia mä myöhemmin vaihdoin sen Porangeriksi. Mut sitten toisaalta taas, Korkein totuus on niin uniikki englanninkielisille, että mä kuitenkin loppujen lopuksi halusin säästää sen. Joten kompromissiratkaisuna Korkein totuus vlog. Mut siis ylipäätään tuntuu, että mä oon parempi kirjoittamaan kuin puhumaan. Sekä suomeksi että enkuksi. No miksi mä sitten vloggaan? No oon mä joskus yrittänyt bloggausta, taiteen tekoa, musisointia, josta mulle ei makseta palkkaa, ja videointia ja ynnä muuta sellaista. Mä oon kyllä vähän semmonen Jaska Jokunen. Enkussa toisinaan hankalinta on se äänteiden muodostaminen. Kyllä mä niin kun tiedän, että miten joku pitäisi ääntää, mutta sen tekeminen niin kuin käytännössä silloin, kun mun pitäisi jotain vlogata, niin pitää aika puhua silleen hitaasti, slowly. Ja silloinhan se ei välttämättä ketään kiinnosta. Toisaalta, vaikka sä tekisitkin kaiken oikein, niin pitää kuitenkin muistaa, että maailmalla on miljoonia tubettajia, jotka miettii ihan samoja kysymyksiä ja tekevät ihan samoja mokia ja ajattelevat ihan samoin. Mut kun mä oon myös kattonut näitä ohjeita aloittaville vloggaajille, niin sanovat, että mielellään pitäisi olla joku säännöllinen aikataulu. Luonnollisestihan tämä tarkoittaa sitä, että videoita tulisi aina tasaiseen tahtiin, mutta laatu vaihtelisi pakostakin vähän fiiliksen ja tilanteiden mukaan. Mä niin haluaisin tehdä itsestäni vaikka kaksi kloonia. Toinen voisi tehdä mun puolesta sarjiksia ja toinen voisi vaikka tehdä niitä sovituksia. Ainut ongelma. Tämä ei vielä ole mahdollista. Tälläkin hetkellä mä teen muuta työtä vain siksi, että mä eläisin jollain. Se mitä tämän maan niin sanotut työmarkkinat mun kaltaisille tarjoaa, niin ne ei muuten kiinnostais mua. Ei niinku. Ja tätäkin suuremmalla syyllä mä oon harjoitellut ahkerasti enkun käyttöä. Mä oikeesti kadehdin niitä tubettajia, jotka vaan ansaitsee rahaa sillä, että ne tekee jotain. Kun mä vaan oppisin ääntämään enkua nykyistä nopeammin, niin no, ainakin meitsi on tehnyt Tumblrin vlogin, jossa mä teen pelkästään enkunkielisiä päivityksiä. Yksikin artikkeli sieltä on ihan suositeltava Mac-käyttäjille. Todennäköisesti tää mun videotoiminta jatkossa on semmoista, että mä saatan niin kun osan jaksoista tehdä sekä suomeksi että enkuksi. Ihan niin kuin mä teen siinä hevosjaksossa. Se on toisinaan nopeampaa tehdä sillä tavalla, että ensin niin kun tekee kässärin suomeksi ja sit sen tavallaan vielä jälkikäteen adaptoi enkunkielisille. Ja jos sen videon tekee vaikka sillä tavalla, että kuvaa näin ja sitten dialogin äänyttää vasta jälkikäteen, niin silloin se on vieläkin nopeampaa jälkikäteen. Mut mä ehkä jollain tasolla toivon, että tää mun homma, mitä se nyt ikinä tulee olemaankaan, niin se joskus vähintäänkin vähentäisi tätä mun riippuvuutta tästä mistä lie systeemistä, joka on vähän niinku vähän silleen. No mutta anyway, thanks for watching. Maybe I could try this funny accent more often. I don't know what am I talking about anymore. This is getting ridiculous. Should I say like it's raining outside? Outside. Side. Ride kills bees. Ei kun aivan.